At the center of our love I stand, and from that center I, the soul, will outward move. From that center I, the one who serves, will work. May the love of the divine self be shed abroad in my heart, through my group and throughout the world. May the love of the divine self be shed abroad in my heart, through my group and Very good evening from Finland. Oikein hyvää iltaa kaikille. And also tomorrow it's going to be the equinox time, so this is the last decrease we are living in Pisces. Huomenna on myöskin kevätpäivän tasaus, eli viimeisiä kalojen aikoja elämme. It is worth for all of us to try to align with these coming energies, because the past spiritual year is going to be over. On hyvä mietiskellä näitä energioita, koska tämä edellinen henkinen vuosi on kohta ohi. So I am Tuija Robbins and we warmly welcome you all into our today's meditation. Olen Tuija Robbins ja toivotamme teidät kaikki tervetulleeksi tämän iltaiseen mietiskelyyn. Today we are now meditating upon attracting money for hierarchical purposes. In this meditation I'm going to add also something and also we are going to ask to gather money for the this bad, horrible situation in the world, the famine which is increasing in Africa. Tässä mietiskelyssä lisään pari asiaa ja myöskin pyydämme yhdessä rahaa hierarkisesti Afrikkaan, jossa on tuo ihan hirvittävä nälänhätä ja joka vain kasvaa. So a few things what Master D.K. has been writing in the book of the problems of humanity, and it is related to the Hydra. One of the Hydra heads, which is the second head, money, and it is related to the physical heads.
Ensin kuulemme muutamia asioita, joita mestari D.K. on maininnut kirjassaan Ihmiskunnan ongelmat, joka liittyy toiseen päähän, hydran päähän, eli rahaan. So he says, you have heard these well-known words. The love of money is the root of all evil. Olette kuulleet nämä sanat, että raha on kaiken pahuuden juuri tai alku. It throws us back on the fundamental weakness of humanity, the quality of desire. Ja tämä heittää meidät takaisin perusheikkouteen, mikä on ihmiskunnassa, eli haluun luontoon. Of this money is the result and the symbol. Tästä raha on tulosta ja symboli. Desire is the underlying cause. Halu on tuo alla oleva syy. It demands the satisfaction of sensed need. Se vaatii tyydytystä tuohon kuviteltuun tarpeeseen. The desire for goods and possessions. Halu, joka liittyy tavaroihin ja varoihin. The desire of material comfort. Materiaaliseen tyydytykseen. For the acquisition and the accumulation of things. Tavaroiden keräytyminen ja kerääminen. The desire for power. Vallanhalu. And the supremacy which money alone can give. Ja tuo erityisyys, jonka vain money voi, tai raha voi antaa. This desire controls and dominates human thinking. Tämä halu kontrolloi ja hallitsee ihmisen ajattelutapaa tai ajattelua. It is the keynote of our modern civilization. Se on tämän modernin ihmiskunnan sivistyksen avainsana ja avainnuotti. It is also the octopus which is slowly strangling human life, enterprise and decency. Se on se mustekala, joka hitaasti kuristaa ihmiskunnan elämän, yrityksen ja säädöllisyyden. It is the millstone around the neck of mankind. Se on ihmiskunnan kaulalla oleva myllynkivi. Well, these were not nice words at all. Nämä ei todellakaan olleet mitään pehmeitä sanoja. And that is related to these evil heads, the hydra heads, which is called money. Ja tämä liittyy tuohon pahuuden päihin, hydran päihin, jota kutsutaan rahaksi. But then in this meditation we are learning totally new way of thinking money. The way how the disciples should think about money. Mutta tässä mietiskelyssä me opimme mietiskelemään, kuinka raha tulisi ajatella, kuinka oppilaan tulisi ajatella, tai kuinka oppilas ajattelee rahasta. So we will start our meditation. Aloitamme mietiskelymme. And we will start with that occult law by realizing it. To those who give shall be given, so that they can give again. Me aloitamme tällä okkulttisella lailla, pyrimme oivaltamaan sen. Ne, jotka antavat, niin heille annetaan, jotta he voivat jälleen antaa. Let us for a while ponder upon these words and this law. Hetken aikaa mietiskelkäämme näitä sanoja ja tätä lakia. In this meditation it is also asked that we would have a pen and notebook. Tähän mietiskelyyn pyydetään kynä ja muistikirjaa. It is good that we are writing these things down. On hyvä, että kirjaamme asioita ylös.
we can imagine the symbol of the sun, which is just pouring out and giving out. Voimme ajatella auringon symbolia, joka vain säteilee ulos. Auringon säteet virtaavat. So now, after achieving a positive and intended quietness, let us formulate clearly the answers to the following questions. Ja nyt kun olemme saavuttaneet tarkoituksenmukaisen tyyneyden tilan, vastatkaamme seuraaviin kysymyksiin. Number 1. If money is one of the most important things needed today for spiritual work, what is the factor which is at present deflecting it away from the work of the hierarchy? Jos raha tänä päivänä on yksi tärkeimmistä henkiseen työhön tarvittavista asioista, niin mikä on se tekijä, joka nykyisin kääntää sen pois hierarkian työstä? Two, what is my personal attitude towards money? Mikä on henkilökohtainen asenteeni rahaan? Do I regard it as a great and possible spiritual asset? Or do I think it in material terms? Pidänkö sitä suurena ja mahdollisena henkisenä voimavarana, vai ajattelenko siitä materiaalisin termein? And now we have an extra question. Ja nyt ylimääräinen kysymys. When you think about the Hydra head, which is called money, try to see what kind of power that head has in your life. Kun ajattelet hydran päätä, jonka nimi on rahaa, minkälainen voima sillä on sinun elämässäsi? If you have any misery, have had,
how much this misery was related to this Hydra head. Jos sinulla on ollut onnettomuutta, vastoinkäymistä, kuinka paljon ja mikä osa siitä liittyi tähän päähän? And we will move forward back to these other questions. Ja nyt siirrymme takaisin näihin muihin kysymyksiin. Number 3. What is my personal responsibility in regard to money which passes through my hands? Mikä on henkilökohtainen vastuuni koskien rahaa, joka kulkee käsieni kautta? Am I handling it as a disciple or the masters should handle it? Käsittelenkö sitä, kuten mestareiden oppilaan tulisi sitä käsitellä? Let us ponder on now the redemption of humanity through the right use of money. Pohtikaamme ihmiskunnan pelastumista rahan oikean käytön välityksellä. Let us visualize the money in the world today. Visualisoikaamme maailman rahaa tänä päivänä. We see it as concretized energy, at present largely used for purely material purposes and for the satisfaction, where the individual is concerned, or purely personal desires. Me näemme sen konkreettisena energiana, nykyisin käytettynä enimmäkseen vain materiaalisiin tarkoituksiin, ja pelkästään persoonallisten halujen tyydyttämiseen, mitä yksittäisiin ihmisiin tulee. And also try to sense the quality of the energy related to money used this way. Pyri tunnistamaan se energia, joka liittyy siihen, kun rahaa käytetään tällä tavoin.
But now visualize money as a great stream of flowing golden substance. Mutta näe nyt raha suurena soljuvana kultaisen aineen virtana. Visualize it passing out of the control of the forces of materialism into the control of the forces of light. Visualisoin nyt sen siirtyvän pois materialismin voimien kontrollista valon voimien hallintaan. And try to recognize what is the quality of money now when it is this flowing golden substance. Ja huomioin nyt, minkälainen on tämän rahan laatu, kun se on kultainen, soljuva aineen virta. And now let us say the following invocative prayer with focused mental concentration and from a heartfelt desire to meet spiritual demands. Lausukaamme nyt seuraava invokaatio keskittäytyen mentaalisesti ja hartaasti toivoen, että se täyttäisi henkiset tarpeet. O thou, in whom we live and move and have our being, the power that can make all things new, turn to spiritual purposes the money in the world. Touch the hearts of men everywhere so that they may give to the work of the hierarchy that which has hitherto been given to material satisfaction. The new group of world servers needs money in large quantities. I ask that the needed vast sums may be made available. May this potent energy of thine be in the hands of the forces of light. Oi sinä, jossa me elämme ja liikumme ja jossa on olemassa olomme. Voima, joka voi tehdä kaiken uudeksi. Käännä maailman raha henkisiin tarkoituksiin. Kosketa jokaisen ihmisen sydäntä kaikkialla, jotta he antaisivat hierarkian työlle sen, mikä on tähän asti annettu materiaaliseen tyydytykseen. Uusi maailman palvelijoiden ryhmä tarvitsee suuren määrän rahaa. Pyydän, että tarvittavat suuret määrät voidaan saada käytettäviksi. Olkoon tämä sinun mahtava energiasi valon voimien käsissä. Now visualize the work to be done by those groups which claim your present allegiance, any group
which you know is attempting to carry out the hierarchical plan. Visualisoi nyt sen ryhmän tekemä työ, johon tällä hetkellä osoitat sitoutumistasi. Mikä tahansa ryhmä, jonka tiedät pyrkivän edesauttaa hierarkista suunnitelmaa. Now, through the creative imagination and by an act of the will, see untold and unlimited sums of money pouring into the hands of those who seek to do the master's work. Tämän jälkeen luovaa mielikuvitustasi käyttäen ja tahtosi avulla näe sanoin kuvaamattomien ja rajattomien rahasummien virtaavan niiden käsiin, jotka pyrkivät tekemään mestareiden työtä. And now say aloud with conviction and emphasis. Ja nyt sano vakaumuksella ja painokkaasti. He for whom the whole world waits has said that whatsoever shall be asked in his name, and with faith in the response, will see it accomplished. Hän, jota koko maailma odottaa, on sanonut, että mitä tahansa hänen nimessään pyydetään, ja uskoin vastaukseen, se tulee tapahtumaan. We remember at the same time that faith is the substance of things hoped for and the evidence of things not seen. Muistamme samalla, että usko on rakennusaine toivottuihin asioihin ja todistus asioista, jotka ovat näkymättömissä. And the next thing is that we are going to ask needed money for particular things. Me seuraavaksi pyydämme rahaa määrättyyn asiaan. So when you have completed your demand or your require, please ask also the money for the famine situation in Africa. Kun olet lopettanut oman pyyntösi, pyydä sen jälkeen myös rahaa Afrikan nälänhätään. I ask for the needed money for. And please add. Pyydän tarvittavaa rahaa ja lisää tähän nämä kohteet.
I can demand it because. Ja voin vaatia sitä, koska. From the center which we call the race of men, let the plan of love and light work out, and may it seal the door where evil dwells. Keskuksesta, jota me kutsumme ihmisroduksi, rakkauden ja valon suunnitelma toteutukoon. Ja se sinetöiköön oveen, jonka takana paha asuu. Now close with a careful consideration of your own responsibility to the plan. Lopeta nyt huolellisesti miettien omaa vastuutasi suunnitelmasta. Plan now your financial cooperation with the hierarchy. Suunnittele nyt tämän seuraavan viikon rahallinen yhteistoimintasi hierarkian kanssa. Be practical and realistic, and know that if you do not give, you may not ask, for you have no right to evoke that which you do not share. Ole käytännöllinen ja realistinen ja tiedä, että jos sinä et anna, et voi myöskään pyytää, sillä sinulla ei ole oikeutta kutsua sellaista, mitä et jaa eteenpäin.
Imagine also now the money which is left from the earlier week. Give that money in your imagination to Christ. Näe mielessäsi raha, joka on jäänyt yli edelliseltä viikolta. Anna tämä raha Kristukselle. As DK says, it can be little money or more money, but it can become a magnetic point in the work. Kuten mestari DK sanoo, se voi olla vähän tai enemmän, mutta siitä voi tulla magneettinen vetonaula tässä hierarkisessa työssä. Attempt to feel true love sweeping through you. Pyri tuntemaan todellinen rakkauden virta pyyhkivän lävitsesi. Have the fixed intention to express this love to all you contact. Päätä lujalla aikomuksellasi ilmaista tämä rakkaus jokaiselle kohtaamallesi. Thus it is the great attractive and selfless agent in the world affairs. Sillä se on suuri puolensa vetävä ja pyyteetön tekijä maailman tapahtumissa. The Christ, the coming one, has promised to be at present if two or more would gather in his name. Kristus, hän joka tulee, on luvannut. Jos 2 tai useampi kokoontuisivat hänen nimensä, siellä hän olisi läsnä. Let us visualize how we are gathered together during the coming week. Nähkäämme, kuinka olemme kokoontuneet seuraavan viikon aikana yhteen. Standing hand in his name. Seisoen käsi kädessä hänen nimessään. And work as the disciples should work and use money wisely. Tehden työtä kuten oppilaiden tulisi ja käyttäen rahaa viisaasti. Let us say together ja sanokaamme yhdessä. We have gathered in your name, Lord Maitreya. Be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya. Ole läsnä meissä.
let His presence direct us. Johtakoon hänen läsnäolonsa meitä. Thank you, dearest friends, for your presence and for your participation. Kiitämme rakkaat ystävämme teitä läsnäolostanne ja osallistumisestanne. So as said, tomorrow it's going to be Aries equinox. Kuten sanottu, huomenna on sitten kevätpäivän tasaus jo. And then we will continue in our Ask project on next Wednesday. And it's going to be the morning time here in Europe at 5 a.m. GMT. Ja ensi viikolla sitten jatkamme keskiviikkona kello 7 aamulla. Now namaste from Finland ja nyt namaste täältä etelästä.